No niin, tervetuloa meikäläisen Alien Isolation Let's Playn pariin. Tää on ensimmäinen jakso, niin kuin varmaankin huomaatte. Ja tosiaan, mitä odotuksia mulla on? No sellaisia odotuksia, että tää peli toivottavasti säikyttää multa paskat pihalle. Ja myöskin sellaisia odotuksia, että naapurit ei tuu mua mätkimään pesismailalla, kun mä huutelen täällä keskellä yötä. Mut joo, aloitetaan. Peli. Tästä. Näin. Jyskytys. Heijaa. Heräänkö mä nyt jostain? Okei. Olo on kuin Master Chiefillä. Nousin jostain kapsulesta. Please sign in. No minäpäs. Sain innaan. Onpa typerä fontti. Welcome, A. Ripley. Explore the Torrens. No minäpäs exploraan. Moi! Mikäs helvetti sä oot? Get dressed. Okei, mun pitäis laittaa vaatteet päälle. Mikäs tässä on? Minkä takia siinä on sumun painia? Mikä? Huuliharpu? Nää on varmaan jotain viittauksia siihen leffaan, mutta hemmetti. En oo vissiin koskaan kattonut. Missä tässä oli Serge? Bonding agent. Otetaan. Onks täällä lisää noita? Ei taida. And blueprints to help. No sehän oli. Jäätävän ahdas. Ahdas mesta. Personal storage. Mikähän näistä on mun? Mun loota. Tästä täältä löytyy tupakkaa. Marlboro Goldia ihan selvästi. Ruskeaa teepaita. Hei, tossa on jotain. Access terminal. Hello. Sain saavutuksen. Okei. Okei, nää ei kiinnosta mua. Nää ei kiinnostanut mua ikinä missään peleissä lukea tällaisia. Registration points to manually save. Onks tää sellainen? Okei, voin naksutella näyttöä päälle ja pois. Mulla olisi kyllä kelvannut, että tää olisi hihulunut alasti täällä. Olisin etsinyt heti jonkun peiliä. Oli muuten aivan jäätävän jäätävän nätit noi kutskeneen. Siis anteeksi, mitä helvettiä. Nainen vetää vaatteet päälle ja sitten se menee suihkuun. Eihän tää nyt näin kuulunut mennä. Voinko minä soittaa? Eikö tässä voi? Joo. Are you sorry you want to override? No, kyllä haluan tallentaa, kiitos. Mennäänkö sitten pois täältä? Tuon saa auki. Compound B. Take all. Onkohan tässä joku raja? Kuinka paljon noita juttuja voi kantaa? Tämä on kyllä tosi kätevä, että tässä hohtaa kaikki vihreällä valolla, mitkä niinku voi, minkä kanssa voi toimia interaktiivisesti, kerpele. Meinaa hukkuu sanatkin kesken. Täällä olisi vähän avaruuspukuja. Mitäs täältä löytyy? Toivottavasti mä en tullut täältä. En mä tainnut tulla kyllä. Aha, täällä on nainen. Okei,
Okei. Täällä on taas tietokone. Onkohan täällä mitään järkevää? No. Nostromo incident, okei. Hienoa. Hienoa, mielenkiintoista dataa. Vitsi, tää on kyllä nätti peli. Pakko sanoa. Nämä hahmotkin on tehty erittäin erittäin tarkasti. Mitäs täällä on korttia vaan pelattu? Onks toi Eat? Okei, se on patukka. Minkä voi syödä? Eat me. Mennään tänne. Ei mennäkään, se on lukossa. Minulla on jotenkin nyt sellainen kutina tuolla kainalossa, että pitää vielä mennä jossain. Onks täällä mitään? Siinä on selvästikin Logitechin kännykkäveli ohjain. Tai sit ei. Etitäs nyt se oikea suunta. Tänne. Ah, kiitos. Aloittavat aina. Aina hyviä. Ah, tikapuut. Pääsekö tästä jonnekin? Vai onko tässä kamaa liikaa edessä? Ei sinne pääse. Meh. Katsotaas tänne. Tänne varmaan. Terve. Okei, nyt on Samulillekin puhuttu ja... Mitähän mä tein? Häh? Ui, avua. Se olikin... Aukeeks se nyt? Noni, hienoa. Kaksitoiminen nappula. Onks täällä mitään jännää missä? Dam di dam di da. Mihin tässä nyt piti mennä seuraavaksi? No, näkeekö tässä jostain nappulasta objektiivit? Explore the torrents. Go to the bridge for briefing. Okei, nyt se on auki se Britke. Britke Forrester. Miten mä painan? Mitä tää tekee? Mä painan tätä RB:tä. Mitä tää tekee oikein? En osaa sanoa. Jännää. Osaakohan tää juosta jostain? Sitten tää menee kyykkyy, okei. Hämmentävä liike toi tommonen. Joku tää nousis varpaille. Eiku jaa. Hei, vähän siistiä. Mä pystyn kurkkimaan tälle. Mä kallistan päätä, niin mä pystyn kurkkiin tonne seinien taakse. Eli jos mä menen tähän näin ja painan tuota nappulaa, mä pystyn päätä kallistamaan ja katsoa sinne. Kuinka siistiä. Siisti ominaisuus on kyllä. Kaikki on Kinectin ansiota. Pelataan siis Xbox Oneilla. Hauskaa tää pään heiluttelu. Mä pystyn pyörittämään tätä vissiin. Joo, tietysti. Okei, ei se nyt ihan luonnollisesti mene, mutta... Pyöri vähän kuitenkin. Collect briefing file. Ooh yeah. Okei. This was supposed to happen, ja... Saavutuksia satelee. Depressurizing. Fuck.
Repeating this, just shadow me, Taylor. You too, Samuels. Affirmative. Erittäin kaunista. My God, Ripley. You're doing good, Taylor. Oho, ihan kosahti. Kohta käy huonosti. Romua lentää ties minne. Otakaa kiinni. Ouch. Vähän kopsahti. Mitähän niille muille kävi? Mihinköhän ne mahtoi joutua? On se tosi kiva, kun niin kuin ainoa miehistä meni todennäköisesti jonnekin hevosen pyllyyn mustaa aukkoa tai jonnekin. Se mätkähtää maahan tosta. Ouch. Okei, nyt ollaan lähestajukankaalla. Toivottavasti tää osaa ottaa tän puvun pois päältä. Tuntuu vähän kömpelöltä liikkua tän kanssa. Noni. Ollaan hyvin pimeässä aluksessa. Aha, nyt aukesi. Aukesi ovet. Find help. Nyt otetaan puku pois. Kiitos. Ah, juuri sitä mitä halusinkin. Täällä on eriväliset puvut käytössä. Mulla on tällainen ruosteinen kaketsuja. Nyt on kyllä melkoisen pimeä. Use registration points to manually save your progress. Okei, eli saivataan peli. No niin. Lähdetään vähän katselemaan mitä täältä löytyy. Toi norsun perässä, laittakaa nyt valot päälle joko. Katsotaanpas nytten. On kyllä melko niinku tunnelmalliset kaikki valaistukset. Hui saatana! Mitä? Onks täällä ihmisiä? Minä haluan kanssa.